No niin. On 21.12.2012 ja tota no niin. Pidetään tuotantopalaveri ja Rote 2:sta. Joo, Arctic Mission. Ja jos keretään mennä ensi iltaan kattoon toi ensimmäinen osa sitten. Mut se on kyllä aika hataralla pohjalla vielä. Joo, ei me mietittiin just niin kuin vitun siistiä, jos mennä tuonne pihalle nyt kuvaan, kun siellä on semmonen 10 astetta pakkasta. Kuva nyt tänne. Tupa on täynnä. Tervetuloa tänne maailman loppuun ja tervetuloa elokuvan The Revenge of the Earthquake ensi ilta. Kyseessä on tota noin niin Rash Video ja Insane Bastardsin toinen yhteistyöfilmi. Ja tota Rash Videossa on 90 filmi. Ja mitä Insane Bastards kolmas vai mitä se oli? Noin 10. Mitä me tehdään 10-vuotiaana vaan semmosia elokuvia, mitä me oikeesti pistetään sydän siihen touhuun. Tää elokuva on tehty suurella sydämellä. Tää on vaatinut todella paljon meidän aikaa, todella paljon kaljaa. Todella vähän rahaa, mutta tää on semmonen elokuva, mikä on tehty rakkaudella kaikille. Millä kertoo sitä? No! Niin, tarkoitushan oli varmastikin niin tehdä semmonen elokuva, mitä varmastikaan niin kuin, ei ihan heti tuu niin kuin ihmisten mieleen, mutta tota no niin. Tää oli tää keskustelu oudolle urille, mä en oo vaaneen kautta Ideatahan elokuvaan tuli aikoinaan siitä, kun rakas apulaisohjaajani lähtee Ville katso todella huonon elokuvan. En muista mikä se on. Tommi, ootko sä selvinpäin? Olen. Ville tuli sitten tuomaan mulle sen idean, että hei, mä katsoin tämmösen todella huonon elokuvan. Tässä on tämmönen ja tämmönen kohtaus. Ja se idea, mikä siitä tuli, oli se, että niin kun me voitais tehdä oikeesti hyvä elokuva. Mikä täällä kaikalla tänään nähdään. Tietyillä kriteereillä, mitä ei koskaan aikaisemmin tehty. Pointti siinä oli se, me katsottiin elokuva, mistä maanjäristys jahtaa autoon, ja sitten se ajaa auto ajaa siellä, ja se seuraa sen halkeaman sen perässä, ja mietitte, okei, miten jos toi äijä vaan kääntyy ympäri, niinku, eikö se niinku halkeaman menisi eteenpäin? Mutta ei, koska niinku, jos maanjäristys on oma mieli, no, se on niinku se premissi tässä. Mä oon kummatkin ohjaajat täysin hyvässä kunnossa tällä hetkellä. Miten jos vaan pistetään leppo pyörimään? Ei vielä, ei vielä. Jos sano tuottajalle. Näin tuottajan roolissa olen saanut seurata näiden kahden taiteilijan mahtavaa yhteistyötä, mikä nähdään myös valkokankaalla. Joo, nähdään myös valkokankaalla niin kuin hyvin läheistä kaikki, yhteistyötä. Kaikki mikä on puhtu on sinun vikasi. Niin. Niin. Mutta niin kuin näin tuottajan roolissa mä haluaisin myös korostaa sitä, että ensimmäistä kertaa ainakin Trash-videon elokuvissa, luultavasti myös Insane Bastardsin elokuvissa, meillä on myös naispääosa. Joo, minulla, mitä
mitä se tuntuu olla elokuvassa? Ihan mielettömältä, siis mä oon näytänyt teatterissa tosi monta vuotta. Tää on mun ensimmäinen virallinen elokuva ja täytyy sanoa, että tää on ollut aivan mieletön projekti tehdä ja on ollut ihan suuri kunnia tehdä näiden hienojen ohjaajien kanssa töitä. Tuottaja ei mainita. Tuottaja lupasi mulle, että kun mulla on viimeinen kuvaus tehty, mä saan kuohuviinipullon. Mä saan sen vasta nyt! Ja sellainen helvetin pitkä talvikuvaussessio, on ihan vitun kylmä ollut koko ajan. Pyynikin tuo näköalapaikalla oltiin kuvaamassa ja sua kuvataan 2 sekuntia, sen jälkeen sanotaan, että venaa. Nyt sä venaat siinä ihan vitun kylmässä paikassa sen joku puoli tuntia, kunnes kamera kuvaa sua pari minsaa, venaa. Tätä hommaa on jatkunut yli 2 vuotta. Ja tänään meillä tuli puhe... Oli sinä kesäkin väliin. Ja... Ja mä vaan venähtelin. Ja sanoin viimeisessä kuvauksessa, kun kuvattiin Näsin kalliolla... Näsin... Mikä se oli? Linnasta. Niin. Että nyt tää vitun venaaminen saa loppua. Että ei niinku, ei enää... Aapon kanssa, kun tultiin Amsterdamista pois, mä sanoin lentokentällä, että mä oon aivan loppu odottamiseen ja jonottamiseen. Mä en näe ikinä tottekee sitä. En koskaan. Sitten siitä menee viikon verran, päästään Villen kanssa kuvaan, niin hei, venaa. Mä en tehnyt mitään, mutta kun venasin monta tuntia ja koko ajan vaan vituttaa, väsyttää, haluu kotio. Ja siihen lisää, että 20 asteen pakkasen päälle, venaa. Eikö täällä vitun pakkasesta? Tänään puhuttiin, että kuvataan jo 2. Se alkaa huomenna kuvaus. Huomenna alkaa kuvaus. Ja sen nimi on... Venaa. Aina sä voit syödä marmoritekonia kuitenkin. Mä kävin hakemaan skumppapulloa ihan sitä varten, vaan ensi ilta tietää hauskaa. Avataan skumppapullo, niin ei saa pyöstä mulla poksauttaa. Venaa nyt vähän. Niin siis Venaa. The Remains of the Earthquake 2. kuvaukset. The Arctic Mission alkaa huomenna. Ilman paitaa meikäläinen pyyhikin. Perustuu siihen, että maanjäristys näkee lämmön, joten Ei ole poilaa liikaa. Jotka on ollut auttamassa tän elokuvan teossa ja tää on ollut ihan... 74. Tää on ollut hirveä prosessi ja on ollut kivaa ja on ollut raskasta muuta, mutta kiitos kaikille, jotka oli mukana. Oli kunnia olla mukana tässä elokuvassa. Mun puolesta kiitos kaikille. Ja hei, hei! Semmonen juttu, että meillä on toinen näytös vielä 10:00.
niin samalla lipulla pääsee katsomaan tämän elokuvan myös uudestaan. Kerkeätte käymään ottaa tuopin tai kaksi ja sitten takaisin tänne. Ja Ville tarjoaa! Ville tarjoaa! Kiitos kaikille teille, jotka olette täällä! Mun pakki on hävinnyt. Ihan mun kaikki. Mä en näin tuolla yhden sahaman takia. Onks se Annukka hake? Nyt kun piti alkaa tekemään työjuttuja. Mun on pakko sanoa, että Ville Lähde, Matti Kuusniemi ja muukin Trash-videon porukka. Arvostan teitä ja rakastan teitä. Ja nyt tänään kun mennään Aako ja Ville residenssiin, niin myös rakastelen teitä.